Kesketiskaan se tulee. Märät kädet ja kaikkee. Hyvänen aika. Arki ilta. Ja no kenenkä tänään tulee joku? Mitä muutettiin? Kaikki. No. No päivää. Päivää. Nyt koitti onnen päivä. Nyt on nimittäin myytiasioissa tuli käymään. Myytiasioissa. Ole vähän tissaa. Säät koettelevat siellä. Lämmin kesäsää tullut ja minulla on tässä parhaimmat villasukkamallistot teille, että voisitte tästä valita parhaimmat ja sitten pistetään nimeä paperiin ja ostetaan. Ai voi kuule, naapurin Ritvalla kutoo niin paljon sukkia minulle ja koko meidän suvulle, että sun sukat jää ihan kuule ihan telineisiin, eihän nää olis minkään näköisiäkään ja mulla on kuule siellä vaatehuone täynnä sukkia, että ei oo mitään jakoa. Ritva hoitaa ja se tuo ja mitään tarvii villasukkia kesällä, kato miehän pärjää tällaisilla hyvillä ohkasilla puuvillasukilla, että pistähän nyt salkku kiinni ja minähän luulen, että sä tuut vasta huomenna, että miten se... Aki, laitetaan nyt toi sun salkku. En myös osaa käyttääkään näin hienoja salkkuja. Ne on täällä hölinä kylässä ja aloin siivoamaan, kun toi oli niin sotkusta täällä ja piti alkaa tiskaamaan. Toi hölinä on se mun tytär. Ja se on nyt jossakin ihmeen jookassa vai jossa ihmeellisessä tämmöisessä yin yang vai jossa jookassa. Mutta hei, mähän vartuin sinun vasta huomenna. Ja mitenhän se Aki laittoi tämmöisen nuoren pojan kollin tänne? Kun siellä tulit hakemaan näitä, kun oli puhe, että teillä siellä huutokaupassa tarvitaan, kuulkaa nyt semmoisen miehen, joka on ikänsä tehnyt paljon töitä, urheillut siinä työlomassa ja tehnyt vaikka mitä ja saanut palkintoa, niin meidän Einari se vasta oli mies. Se on syntynyt, ajatelkaa, heti siinä sovan jälkeen, ja sitten se oli, piti talo, me piettiin yhdessä maataloa, ja oli ahkeria, niin tiedätkö, kun nämä on nämä vaatteet säästetty, ihan sitä varten, että kun joskus joku kysyy, niin en ole urheilumuseoa näitä laittanut, mutta tällä takilla on menty kuule Jukolan viestit, varmaan 40 vuotta. Että tämähän on sinne, varmaan tulee sinne teille myyntiin. Tänhän ostaa joku ja siihen liittyvä lippis. Tää vähän pöly on, mutta ei se kannattaa. Ei kun näin menee, kato sitten jätä kompassi. Ei ne nykyajan enää, tunnetko tämmöstä? Kompassi. Niin, oot vaan niin nuoren näkö, että nehän nykyään pitää kuulemma siellä Jukolassa. Mulla on se villasukkia. No mutta kun mä en oo tarvi sun villasukki, pidän nyt ne siellä salkussas myy. Pienen jollekin muille. Myyt, mutta kun minulle piti tulla huomenna tänne, kun oli puhuttu, että minä tuon mieheni kaiken vaan jäämistyä, kun se Einari on nyt sitten ja kuollut. Einari kuoli ja mä lupasin, että nämä tavarat mä annan semmoisia paikkaa, missä ne myydään. Eli sä voit myydä nämä sitten siellä teidän huutokaupassa. Ja tämä kompassi, tällä on tehtynä Jukolan viesti, pistää sun kaulaan, niin osaat sitten täältä poiskin. Tohon noin, ja tää lähtee teille. Katoppa, toinen on, tää on hiihdosta. Eiku tää on hiihdosta. Mä oon kiilottanut tän joka vuosi, eikö se ole hieno? Voit vaikka katsoa kuvaa. Eikö se ole hyvä? En mä sun naamasta kyllä tiedä, mutta tää on hiihdosta. Kuitenkin. Ei, mä oon killasukkia, mä en tarvitse. Mutta sitten tämä palkinto, se on sitten hiihtokisoista. Ja ne hiihtomonotkin on mulla täällä. Monoihin tarvii villasukkia jo. No mutta hei, sitten kun sä voit myyä nää. Hyvä, laitetaan tänne villasukkiin sisään. Tähän voit laittaa villasukki. Näillä on hiihetty ja hirveän paljon. Laita semmoset siniset, kun sinivalkeat, kun monon väri on sinivalkea. Ymmärrät siä? Sinivalkea sukka. Joo. Muistat? Hyvä. Joo. Sittenhän mulla oli vielä täällä, kuulkaas. Semmonen kilpailu, että hän osti. Me ollaan käyty jossakin kilpailuissa, semmosissa isommissa kisoissa, ihan tuolla Amerikassa. Tarviskohan naapurissa villasukkia? Ei, se Ritva on naapurissa se kuto. Älä lähde nyt mihinkään, nyt oot siinä. Hei, se Aki lupasi, että tulee huomenna, mutta kun sä nyt oot tänään tässä, niin otat mukaan nää. Kuka Aki? No se Akihan sanoi, että se hakee nyt kaikki tänään, tai hän hakee huomenna. Ja sitten, nämä hanskat, näillä on tehty, kuulkaas, varmaan 2500 tai 20500 tai jotain sinne päin, mottia, puita, halkoja. Nää on ostettu Helppo Heikiltä aikanaan. Se on vähän Helppo Heikki itekin. Oot vaan huonompi myymään. Nää hanskat on kans semmonen aarre. Niillä on tehty kaikki meidän halot, kun meillä oli semmonen lehivin uuniki. Ja sitten meillä on puuhella. Eihän näissä nykyään talous olisi semmosia kunnon helloja. Ja mä olisin leiponut leipää kitään. Niin. Ei mitään leipää voinut tehdä. Mut siitä puheen ollen, että näillä tehdään ne mettätyöt. Joo. Mut katoppas, mulla on täällä aarteita. Älä nyt karkaa mitkä. Kun me oltiin sitten tähän siellä sen verran nykyaikaisia, että me vähän luettiin suosikkia. Mutta oli Olivia Newton, Newton John ja
toi Travolta, mä tykkäsin vähän, nää oli tosi ihana pari. Ja tää on ihan todella hyvänä pysynyt. Ja Appakin on tässä tulossa Suomeen, niin tää nostaa ihan kaikki jotkut keräilijät varmaan, lehtikeräilijät. Joo, tai ne, jotka käy ostaa tuolta, mitä se sana on sanonut, mistä he hakee niitä vanhoja lehtiä. No sano nyt. No se... Kirjasto. Ei kirjasto, kun se missä haetaan vanhoja lehtiä. No kun antikvariaatti, just se, sinä olet vähän hidas puhumaan. Ja sitten, kuulepa, tämmöset, niin nämä menee kanssa. Haluatko, et sä varmaan niitä päähän laita, mun ne on tosi arvokkaat ja hyvin retroo nekin. Joo? Ja sitten kuule, siellä kunnon myyjällä pitää olla hattu. Ja hei, hei, tiedätkö mitä, eihän tollasilla vaatteilla kyllä mitään myydä. Tässä on sulle kunnon asu, kunnon myyntimiehen lätsä, hattu. Ja sitten Einarin, kuulkaa, hääpuku. Ehkä hän, vai olikohan se 50-vuotisjuhlapuku? Jompikumpi, mutta ravattei on kaksi. Tässä on solmut valmiina, eli kumpaa väriä tykkäät käyttää? Varmaan se lila. Niin, ja tää on, kato miten hyvin kävis munkin väreihin. Mulla on aika hyvä pari, vaikka sä ootkin noin nuori, kun mulla on violettia päällä ja tää on ollut Einarin varmaan, kun ehkä tää oli 50-vuotisjuhlissa, koska eihän tää hääpuku ollut. Kun mulla oli tää kyllä silloin, kun se täytti 50. Tää lähtee sit kans toh kahvaa, mut hei, nyt viimeinen kirsikka kakussa, no. Oota. Mä olen niin nykyaikaan, mä olen huomannut, Einarilla oli kääriäpaita. Tsa-tsa-tsa. Eikö se ole se tsa-tsa-tsa on nyt kova juttu? Mä en osaa sit ihan sit koreografiaa, mutta tää kuule. Tän saat ihan silleen ilmattees, mut kaikista muistahan myös sovitaan sit hinnat. Eikö niin? Nää ei muut ei enää ilmaiseksi tuu. Hei, tää on ehkä sulle sitten, tai sitten tästä otetaan se semmonen hinta, että provikalla menee, tai sitten tästä tulee se 1500 euroa. Oikeastaan en mä tätä ilmaisiksi sana. Kyllä tästä pitää rahaa tulla. Mutta tää on sitten se kääriäpaita ja se on semmonen, että se on Einarin paita sekin. Tän, semmonen juttu. Tää hyvä kun tulit ja sit se voi Akille sanoa terveisiä. Entäs nämä villasukat? Nyt lähetitte villasukkies kanssa. Minä enää yhtään halua kuunnella sun villasukkia. Mä nyt siellä lähet kyllä johonkin muualle myymään niitä villasukkies. Täällä kuule, minä en osta yhtään mitään, kuka tarvit keskellä kesää villasukkia. Mene vaikka tonne pitemmälle myymään, kun tähän taloon kaikki. Ritva myy täällä. Ritva on täällä, joka kutoo, niin menee ihan muualle vaan myymään niitä sukkias. Niin. Jaha. Joo, et silleen näkemiin vaan. Joo, Aki soittaa huomenna. Kuka Aki? No se Aki soittaa, sinä tiedät, kun meitin se Aki soittaa. Aki soittaa. No niin, näkemiin. Näkemiin. Ihmeellistä. Enkä minä edes villasukkiin tarvi, kun ne kutittaa mun jalkoja ja mun sääri tulee hirveet näppylätkin vielä. Ihan puuvilla sukka riittää. Mutta ehkä se olikin nyt se, kuitenkin se Akin semmonen jopparipoika, joka on vaan laitettu asialle. Joo. Kyllä ne sille niin on menossa ne vaatteet. Ja Einarihan muuten kääntyy haudassa. Pitäisiköhän mun kuitenkin lähteä sen perään, ettei se vaan nyt varasta niitä. No kyllä mie taidan mennä sen perään. Nyt kuulen mie jo lettimään sinun hieman.